Terve! Terve! Nyt mä tässä videossa näytän, miten aloittaa Growtopia. Kirjoitan, että kuvaan. Eli siis miten aloittaa Growtopia. Ja siis eli siis ekana kun te teette maan, laittakaa tällainen maanlokki tänne. Sitten yhdistäkää dirtti plus kivisiemen. Mulla ei nyt kivisiemeniä. Niin saatte tällaisia grass treeitä. Mitä nää on? No tällaisia, kun te laitatte vaikka nyt näin, mä teen näin. Sitten jos mä saan yhden siemenen tästä nyt. Jos saisin. Noniin. Sulla pitää olla 200 tällaista grassiidia. Niin sä saat niillä VL:n. Ja sitten kun sä saat VL:n, älä missään nimessä osta niillä vaatteita sillä ekalla VL:llä. Koska siis se on pahinta, mitä sä voit ikinä tehdä sillä VL:llä. Siis joku tekee niin ja en voi sanoa muuta, kun siitä ei seuraa muuta kuin huonoa. Kun sä saat ekan VL:n, laita se VL tonne, sä voit ottaa nää pois silloin, nämä. Niin, koska se on wordlock. Ja sitten kun sä oot saanut sen, niin älä osta sillä mitään. Älä edes osta tuosta hakkua. Koska älä osta niinku laaserilla sekä silleen, että jes mä sain VL, mä sain sillä laserlatis. Ei. Vaan laita se tonne. Niin laita se tonne. Ja sitten rupee farmaan. Eli siis farmaamisella tarkoitan sitä, että vedä vaikka wordlockeja, eli niitä VLiä, niin farmaa niitä. Ja siis niiden farmaaminen tapahtuu näin, että nyt vaikka mä otan nyt tästä näin. Sitten kun sä saat tosiaan 200 näitä siementä, niin sä saat siitä VL. Sitten toiseen vaiheeseen. Älä ikinä hauku ketään nuupiksi. Koska siis tää on semmonen vaihe. Koska älä ikinä ketään hauku nuubiksi. Koska mietit, sä olit itsekin joskus sellainen. Ja sä voit lahjoittaa nuubille esim. VL:n tai jotain, niin kuin mäkin voin perustaa joskus semmosen maan, että nuubeille kamaa. Mutta joo, ei mennyt siihen. Mutta siis ikinä hauku ketään nuubiksi. Koska säkin olet ollut joskus nuubi, mieti. Niin kuin tämä, en mä hauku nuubiksi, mutta tämäkin on sellainen, koska yksi level. Niin, älä hauku tätä, en mäkään hauku tätä, että noob, koska sä oot itsekin ollut joskus sellainen. Ja se huonontaa sun niinku mainetta, ja jos sä haukut jotain noobiksi. Sitten mennään 3. vaiheeseen. Älä ikinä skämmää. Koska siitäkin on kans, siis sulta voidaan reporttaa Growtopian serverille. Esimerkiksi jos mä skämmäisin ton, niin se reporttaa, niin kun käyttäjä voi olla kohta mennyttä. Kun mulla on nää vinksit ja silleen. Että en suosittele skämmäämään. Mulla ei nyt mitään esimerkkejä näyttää, koska mennä kaas. Vaikka mulla on näin paljon näitä friendsejä, mutta ne ei halua sille tubeen välttämättä. Toi Elkuts vois, mutta silläkin on tubekanava, mä en nyt muista mikä sen nimi on. Mutta joo, älkää ikinä skämmätkö. Ja tää Growtopia-video oli tässä. Muistakaa tykätä, tilata, kommentoida. Ja joo. Nähdään sitten ensi videon parissa, se olisi sitten ja muistakaa, älkää skämmä. Se olisi sitten moi moi moi.